On aika astua jälleen tarinaan. Tänään on vieraana henkilö, josta kertomalla ainoastaan hänen teemoja elämässä olevista aiheista menisi varmasti yksi ohjelma-aika. Hän on mielenkiintoinen musiikkipersoona, joka ei ainoastaan esitä musiikkia, vaan tekee sitä. On laaja-alainen ja monia hyväntuulisesti sytyttävä. Hänen nimensä on Pekka Simojoki. Pekka Simojoki, tämä on ilo ja etuoikeus ja kunniakin, kun saa sinut vieraaksi Astu tarinaa -ohjelmaa. Mitä kuuluu Pekka Simojoen päivään tänään? No tämmöistä kesäistä yhä edelleen. Mulla on yleensä tapana, että mä kesät jätän aika rauhalliseksi, että muutama tämmöinen kesäfestari ja hengellinen kesäjuhla. Muutama ulkomaanmatka nyt elokuulla käyn Amerikan suomalaisten juhlissa San Diegossa ja joo. En ole sielläkään päin paljon käynyt ja ihan mielenkiintoista. Ja sitten tässä kesä on yleensä sitä aikaa, jolloin sekä lataa pattereita että pitäisi vähän semmoisia uusia ideoita, lauluideoita ja muita kehitellä. Syksyn on taas monenlaista tulossa. Paljonko sulla yleensä on, sanotaan, jos puhutaan keikoista tai tällaisista vierailuista, niin paljon, ootko koskaan laskenut, paljon sulla vuodessa tulee näitä tai kilometrejä, no, erityyppisiä? Kilometrejä varmaan joku 50 000, mutta me osittain mennään bussilla sitten. Joo. Ja se on vähän suhteellista keikkojen määrä, että keikkapäiviä varmaan on semmoinen joku 150, mutta sitten kun päivässä saattaa olla 4 tai 5 konserttia, niin kouluja kierretään, niin sitten se tulee aika iso määrä. Hyvä idea, pitää laskea joskus. Joo. No mistä sulla riittää energiaa, että tuntuu, että mies on maata kiertävällä radalla ja aina eri paikkakunnilla ja kumminkaan et enää ihan eilisen teidän poikia, että kumminkin yli 30 euro jonkun verran, niin mistä energia riittää? Mulla on 23 vuoden kokemus siitä, mitä olla 30. Tuo oli hienosti sanottu. Niin. Saako lainata? Saa lainata. Mä aina ystäville sanonut, että kun pitää itsensä nuorena, niin kyllähän sitä jaksaa. Ja. Mutta tietenkin siinä on tärkeää se, että on motivoiva työ ja kokee, että tämä on mun paikkani. Ja sitten nämä tarinat, ihmisten tarinat, ihmisten kohtaamiset ja ihmisten palautteet. Ja sitten ehkä kolmantena se, että aina välillä välähdyksenomaisesti niin kuin tajuaa, että mitä Jumala tekee ja mitä Jumala toimii ja miten jonkun ihmisen elämä muuttuu. Ja tuossa keväällä oltiin Venäjällä kuoron kanssa ja konsertin jälkeen yksi nuori pastori otti mut puhutteluun sen auton takana ja kertoi, että vuonna 1999 olin Exitin konsertissa tässä samassa salissa. Mm. Et se ilta muutti minun elämäni ja siksi minä olen pastori tänään. Et se mikä fiilis oli jatkaa, että ei kerta kaikkiaan. Että sekin konsertti kannatti. Tämä olikin oikeastaan aika hieno alku, koska sä kierrät ei sen takia, että sulla itsellä olisi hauskaa, vaan että sä saat koskettaa ihmisten elämää, niin mä googlasin vaan Pekka Simojoen ja tuli niin paljon paperia, pelkästään jo levyjä, mitä sä oot tehnyt, erilaisia tuotteita, konsertteja, kaikenlaisia. Niin tää on niinku Googlesta löydettävissä, mutta jos mentäis vähän syvemmälle pintaa ja kelataan pikkasen matkaa, että minkälainen lapsuus ja mistä päin sä oot kotosi? Jaa, se onkin paha kysymys, että onko se syntymäpaikka vai lapsuuden maisemat vai sukujuuret? Vastaus on eri. No, anna sieltä. Mä aina sanon, että en oikein mistään kotoisin, mutta tiedän, mihin olen menossa. No niin. Mutta se on niin kuin oleellista. Mä olen siis pohjalaista, pohjois-pohjalaista sukujuurta ja sieltä Oulun ympäriltä. Joo. Syntynyt Kemissä. Olin 6-vuotias, kun isä ja äiti lähti Ampomaalle Afrikkaan lähetystyöhön. Ja sitten 15-vuotiaana tulin sieltä takaisin. Joo. Ja
sitten on pyörinyt Suomessa ja vähän Suomen rajojen ulkopuolella, mutta se Afrikka oli semmoinen hirveän tärkeä, että ilman sitä 8 vuotta Namibian maisemissa, niin tuskin olisin lauluja ryhtynyt tekemään. Otetaan vielä tuota kodin ilmapiiriä, niin tuosta jo tuli tarkkaavaisempi kuulija kuuli, että siellä oli vakaumuksen ilmapiiri, mutta mitä sulla on jäänyt itselle niin kuin sydämeen ja mieleen niin kodin ilmapiiristä? Tietyllä oli semmoinen hyvin perus kristillinen kotikasvatus ja hieman musiikkia ja turvallinen lapsuus ja semmoinen kohtuullisen iso lapsilauma. Ja. No, monta lasta teillä oli? Siis mä olin vanhin. Suomessa syntyi 3 ja sitten siinä Afrikassa syntyi 2 sisarta vielä. Se oli hauskaa, kun me kuultiin, että nyt on tulossa Afrikassa, niin on tulossa niin kuin pikkusisko tai veli. Niin. Kyllä meitä jännitti, onko se musta vai valkoinen. Kaikki lapset oli mustia. Niin, että jos isä tulosta... kyllä yritti vakuuttaa, että kyllä se valkoinen pitäisi olla. Niin. 2 valkoista suomalaistyttöä tuli sieltä. Ja. Vielä sellainen, että sulle aika nuorena tuli musiikkielämää, niin oliko teillä perheessä musiikilla iso osa vai mistä se tuli? Siis isä oli hyvä laulaa ja äiti yhtä lailla ja vähän soitettiin, mutta se ei sinänsä ollut meidän perheessä kovin vahvassa roolissa. Mä kävin sisäoppilaitosta Afrikassa ja siellä sitten oli pakolliset pianotunnit. Mä käytin enemmän aikaa siihen, että miten saisin lintsattua pianotunnilta, kuin että olisin harjoitellut. Ne. Mutta sitten semmoisen meidän toisella työkaudella, kun mä olin 12-15-vuotias sillä välissä, niin siellä mä niin oikein ensimmäistä kertaa havahduin siihen afrikkalaiseen musiikkiin ja afrikkalaisiin lauluihin ja afrikkalaiseen tapaan laulaa. Ja siinä meidän sisäoppilaitoksessa oli myös sellainen vanhempi kaveri nimeltä Jaakko Löytty. Ja tiedetään. Hän tuli Suomeen ja hankki kitaran, rupesi tekemään lauluja. Ja kun tieto tuli siitä, niin se oli semmoinen tyrmäävä tieto, että hyvänen aika, että voiko semmoistakin tehdä. Joo. Ja siitä se lähti. Ensimmäiset kitarani tein itse. No onko se tämä? Ja se ensimmäinen oli peltipurkkiin tehty. Ai jaa. Ja sitten toinen oli kaikukoppanoisen isompi peltipurkki. Ja tämä on jo tuotekehittelyn tulo. Joo, Lauran kappale, ongensiima ja ruuvit. Ja sitten mä löysin sieltä semmoista kovaa levyä. Ja niistä mä sitten oikein väänsin. Mä olin varmaan 15-vuotias. Ruuveilla kuule pistetty kiinni tonne ja ainoa osa, mikä on ostettu, on millä kiristetään täällä. Soiko se silloin tietysti jollakin no tavalla? Ei itsellä oikein soittaa on voinut. Tää on jo nyt hyvinkin kaikki nämä nauhatkin on itse tehty kuule kuparilangasta. Ja eihän tällä oikein soittaa voinut, mutta tää oli vähän niin kuin semmonen unelma, että jonain päivänä mä soitan. Isän kanssa väännettiin kättä, kun isä ei olisi millään tätä ottanut mukaan Suomeen, koska oli niin vähän tilaa matka-arkuissa. Mutta kun mä sanoin, että tämä koneisto jo maksoi 5 randia ja mä oon niin paljon pannut tunteja tähän, että otan nyt. Isä sitten tunki sen jonnekin sinne. Mä olen ihan onnellinen, että tämä on mulle semmoinen symbolinen merkitys ja työhuoneen seinällä se on kunniapaikalla. No tuo aika mielenkiintoinen, tuo pohjalaisuushan tuli tuossa, että se mitä ei ole, niin se tehdään. Se tuli hyvin selkeästi tuon kitaran ja kitaroiden myötä, mutta jos ajattelet sua niin kuin tämmöistä pohjalaista kulttuurista ja sitten Afrikan lyö lähtemättömän leimansa, niin miten sä kuvailisit omaa luonnetta? Minkälainen on Pekka Simojoki, niin kuin jos joutuisi itse sanomaan vaikka adjektiiveillä? No siis periaatteessa... Mä olen semmoinen vähän jotenkin kumma sekoitus, että mä oon aika semmoinen sitkeä ja tietyllä lailla aika tasainen. Mutta sitten toisaalta niin mä koen, että mä olen semmoinen ihan kohtuullisen aikaansaava ja määrätietoinenkin. Ja ehkä iän vuotta on pikkasen tullut myös vähän sitä ärhäkkyyttä, että mä huomaan vielä suuttuvani, että nuorempana olin varmaan jotenkin lempeämpi. En tiedä, eikö se toisinpäin pitäisi mennä. Ja mä oon huomannut sen, että mä kestän niin kuin stressiä aika hyvin. Että tämmöisen meikäläisen tapainen homma, niin se olisi toisenlaisella luonteella, niin tämä olisi loppu jo.
Joo, olisiko se sitä Afrikkaa, että ottanut vähän niin kuin oppinut asian tavallaan ottaa niin kuin kokonaisuutena huomioon? Niin, jotenkin semmoinen kokonaisvaltaisuus ja lunki. Se ottaa rennosti ja toiset, niillä on tilaisuus konsertti tulossa, ne suunnittelee jo kuukausia ennen. Mä muutama tuntia ennen, niin rupean miettimään, että ihan tämmöinen tulossa, että mitäs me tehtäisiin. Ja sitten tavallaan niin kuin jollakin lailla kestää yllätyksiä. Tulee jotain tapahtuu, niin sitten sitä selvitään. En tiedä, mitä adjektiiveja sitten löytyisi. Mutta. Joo. No nuo oli ihan hyviä. Ja tuossa sinnikkyys tulee varmaan siinä, että jos olet yli 600 levyä tehnyt ja laulua tehnyt ja sitten 30 levyä ja erilaisia projekteja projektien perään, niin se kuvaa vaan hyvin sitä, että tavallaan se, mitä sä teet, niin sä teet loppuun asti. Mutta vielä haluaisi kysyä tuosta niin kuin elämän tavallaan sellaista sykkeestä, että oliko sulla alusta lähtien heti nämä hengelliset laulut vai oliko nämä muunlaista vaikutusalaa? Niitä levyäkin kyllä varmaan joku 60 alkaa olla. Joo, no niin. Olla, riippuu vähän miten lasketaan. Joo. No, rippikouluun menin isoseksi ihan sen takia oikeastaan, kun kitaraa soittava isonen tekee tyttöihin vaikutuksen. No, hyvä syy sekin. Mutta sitten rippikoulussa jotenkin, niin, ja niissä olin isosena, niin tavallaan hengelliset asiat oli vahvasti koko ajan mukana. Ja yhden leirin jälkeen mä jotenkin jouduin selkä seinää vasten Jumalan kanssa, että multa ei taivaan portilta kysytä, että olivatko vanhempasi lähetyssaarnaajia. Joo. Ja jotenkin täytyy itsessä päättää, että onko tämä mun juttu kanssa. Kun se sitten itselle selvisi, se on vaikea tämmöisen lähetyssaarnaajan lapsen sanoa, että milloin tuli uskoon, kun ne jotenkin oli ihan selviä juttuja. Mutta semmoinen jotenkin itselleen semmoinen kirkas, selkeä, minun tekemä ratkaisu, että pidän kiinni ja näistä niin se jotenkin selvitti sitä päätä. Ja siinä yhteydessä se jotenkin tuli sitten niin kuin tuli semmoinen kauhean ilo ja into ruveta tekemään hengellisiä lauluja. Ja kyllä se varmaan se Jaakon esimerkki, kun ne selvästi oli gospelia, niin vaikutti aika paljon sitten siihen. Ja kuuntelin sitten Johnny Cashia ja Andre Crouchia ja saman tien Paul Simonia, CCR ja kaikkea. Ja siitä se sitten imin vaikutteita. Mutta kyllä se jollakin lailla oli niin kuin alusta saakka selvä, että se mun juttu niin on se nimenomaan tämmöinen gospel, hengellinen musiikki. Joo. No tuossa välähti tuommoinen vaikutuksen tekeminen. Tietysti varmasti hengellisesti halusit vaikuttaa Jumalaan, mutta mainitsit tytöt siinä ohi menneen, niin teitkö vaikutuksen tyttöihin? Löytykö mistä sitten elämäsi kumppani? Joo, sekin on semmoinen oikein salapoliisitarina. Että jos ihan lyhyesti, niin mä olin ensimmäistä kertaa kesäharjoittelijana, oli Imatralla. Ja jotenkin tämä oli ehkä, mä olin yli 20 ja tämä naisasia oli jotenkin aika akuutti siinä vaiheessa. Kavereet alkoi mennä naimisiin ja muuta. Mä vein sitten tämmöiseen kesätapahtumaan nuoret ja siellä tuli vastaan sinisilmäinen joensuulaistyttö. Pari sanaa hänen kanssaan juttelin ja sitten hän katosi kuviosta. Minä palasin sitten kämpille ja oli ihan pääsekas, että mitäs nyt. Ja ei ollut mitään mahdollisuutta lähteä Joensuuhun kiertämään katuja ja etsimään sen näköistä ihmistä. Mutta eiköhän siinä seuraavana päivänä mulle soitti vanha kaveri tuli käymään ja siellä mä tajusin, että hyvänä aika, että sehän asuu nykyään Joensuussa. Ja mä annoin hänelle tehtävän sitten, mä annoin tuntomerkit. Hän oli nuorisopastorina siellä. Joo. Ja se oli vähän niin kuin sattumalta juuri. Mä katsoin, että mä jätin Jumalalle sen asian. Ja hän sitten hoiti hommaa. Mä soitin hänelle pari viikkoa myöhemmin. Hän sanoi, että juu, tyttö on löytynyt. Tää tuntomerkeillä merkit täsmäsi ja kirjakin varmaan on matkalla tässä. Joo. Sitten muutama viikko meni, niin se tuli kirje, että olit kysellyt. Joo. Siitä se lähti. Ja sitten katoin vielä kävi sitten semmoinen, että me oltiin jo seurusteltu, oltiinkohan me kihloissakin.
muistan, kun istuin jossakin tilaisuudessa, ja sittenkin mä tajusin, että joku laulaa tosi nätisti. Mä tajusin, että hyvä, osaat sä laulaa? Miksi et ole kertonut? En mä ole kehannut. Se oli niin kuin bonuksena, tuli sitten vielä laulajatyttöjä. Me ollaan myös duettoa laulettu aika paljon. Arja on tehnyt pari levyäkin. Kerro muutamalla sanalla sun perheestä. Sulle perhe on äärettömän tärkeä ja lapset, niin kerro siitä. Tavallaan sä kumminkin oot antanut muille aika paljon elämää. Liikut ympäri maata ja ympäri maailmaakin, niin miten sä otat perheen ja puolison huomioon? Niin, toi on jo heti se paha kysymys, että tämmöinen liikkuva työ ja paljon joutuu olemaan ihmisten kanssa paljon poissa, niin sanotaan, että ei se ole aina helppoa ollut. Että kyllä se aikamoisen riskin, sen sinisilmäinen joen sulaistut otti aikanaan. Mutta se on semmoinen taistelu, mikä pitää tehdä. Että joku sanoi mulle joskus, että Pekka, tässä maassa on laulajia, nuorisotyöntekijöitä ja muusikoita vaikka kuinka, mutta sinun lapsilla on vain yksi isä. Ja sitä on jotenkin yrittänyt muistaa sitten. Asutaan Kangasalla ja mulla on neljä lasta. Henna 24 vuotta valmistui juuri laulajaksi ja nimenomaan tämmöistä teatteria ja teatterimusiikkia hän opiskeli Lahdessa. Ja taitava tyttö kuin mikä. Ja sitten Janne poika 21 vuotta. Tänä kesänä meni naimisiin. Että semmoinenkin on meidän perheessä tapahtunut. Ja Janne seurasi sillä isänsä askelia, että ensimmäinen bändi oli akustinen gospel-bändi. Idän ihmeet, jos olet kuullut, niin siellä on mun poika soittamassa. Ja sitten tämä kolmas 17-vuotias tyttö, niin se on käynyt isossa kirjassakin laulamassa. Kova tyttö laulamaan hänkin. Ja siinä loppukeväästä voittivat Stage-musikaalin. Se oli kova juttu. Ja hän on nyt tässä lähetysseura Onnenvuori-musikaalissa niin myös mukana esiintymässä. Ja sitten meillä on kotona iltatähti Joonas 8 vuotta. Joo. Tykkää leikoista ja kerää pullonkorkkeja, niin kuin minä lapsen. Kuule, tässä tulee ihan kuin tämä Astu tarinaa -ohjelma ja tämmöinen vähän tunteissa menevä, niin minkä laulun laulasit omista lauluista, jos saisit laulaa suomalaisille perheille, isille ja äideille? No mulle semmoinen hirveän tärkeä laulu on semmoinen laulu kuin Särkyneiden majatalo. Jotenkin perheet on niin kuin tulilinjalla tänä päivänä ja siellä on paljon riekaleita ja siellä on paljon särkymistä ja jotenkin perheet on kovilla tänä päivänä. Niin mä en tiedä sitten, se on tietyllä aika lohdullinen laulu, mutta että se nyt ei suoraan perheitä ajatella ole tehty, mutta se voisi kyllä sopia tähän teemaan myös. No, jospa me tää kuunnellaan. Käy. Itällä asu sankareita, hävinneitä on niin monta. Kerjäläisiä vain upuneita, jotka tullessaan tuovat muistojaan. Riekaleita ihmiselämän. Itällä asu uljas kansa, ei ketään löydy tahratonta. Monet unohtivat unelmansa kivikatuihin tämän kaupungin, jossa Juudas pettää ystävän. He etsivät tietä valon maassa kyyneleiden. He saapuvat majataloon särkyneiden. Me tarvitsemme ystävyyttä, vailla yhtään vaatimusta. Me pelkäämme niin menneisyyttä, joka varjoinen
aina uudelleen, uhka uskon viedä huomiseen. Me ikävöimme olkapäätä, ihmiskäden kosketusta. Vaikka olisikin sydän jäätä, lämpö rakkauden sulattaa voisen, tuoda kevään sielun kylmyyteen. He etsivät tietä valon, maassa kyyneleiden. He saapuvat majataloon särkyneiden. On meidän tehtävämme täällä, kantaa toinen toisiamme. Halki synkimmän yön pitää päällä, toivon kynttilää. Ettei kukaan jää yksin harrailemaan pimeyteen. Ei kauneimmassa temppelissä asu meidän Jumalamme. Mutta siellä hän on aina missä. Joku rakastaa, pelko katoaa, vettä janoinen saa juodakseen. He etsivät tietä valon, maassa kyyneleiden. He saapuvat majataloon särkyneiden. He etsivät tietä valon, maassa kyyneleiden. He saapuvat majataloon särkyneiden. He saapuvat majataloon särkyneiden. Kiitos Pekka tästä äärettömän koskettavasta laulusta. Miten tämä laulu muuten syntyy ja miten nuo laulut yleensä syntyy? No, laulujen aihe tulee vastaan kahdella jalalla yleensä. Tämä syntyi rippikoululeirillä, jossa meillä oli sellainen pastori, jonka kanssa nuoret halusi jutella ja rohkenivat tulla juttelemaan omista vaikeista asioista. Ja yhtenä iltana mehän tästä odoteltiin johtajien palaveriin ja odoteltiin. Lopulta hän tuli ja seisoi siinä ja sanoi, että minä en enää jaksa. Kuinka noin hyvillä nuorilla on noin paljon noin kipeitä asioita. Sitten istui alas pöydän ääreen, itki vähän aikaa. Sitten pyyhki silmänsä ja sanoi, että tiedättekö, tuosta meidän pienestä kirkosta on tullut oikein särkyneiden majatalo. Ja silloin jotenkin mä tajusin, että siinä on mun unelmani seurakunnasta. Ja jotain samaa on tietenkin varmaan, niin kuin, jotain samaa liittyy myös koteihin. Joo. Että ihmiset saa olla omina riekaleina ja yritetään hoitaa toisiamme. Joo. Joo. No miten nämä laulut, tässä oli yksi kuva, mutta miten tavallaan nämä, sulla on hyvin erityyppisiä lauluja. Sä sanoitkin, että ne kävelee kahdella jalalla. Onko ne elämäntilanteita ja tällaisia käytännönläheisiä asioita, joissa sinua kosketetaan? Joo, multa joskus kysytty, että mikä on niin kuin hyvän laulun resepti, tai hyvän hengellisen laulun resepti. Ja mä olen sanonut, että siinä pitää olla mullan maku ja taivaan tuoksu. Joo. Että jotenkin hirveän paljon meillä on semmoista niin kuin hengellistä musiikkia, joka leijailee sfääreissä. Ja minä en sano, että musiikkina on hyvä ja ajatus on hyvä ja oikea, ei, sitä mä en sano. Mutta monta kertaa käy, että se ei kosketa, kun sitä puuttuu linkki elämään. Että jotenkin mä ajattelin, että niin kuin meidän ihmisten elämäkin, meidän pitää tuoda semmoinen Jumalan todellisuus ihmisten arkeen. Että kun siinä on se kytky tähän arkeen ja sitten semmoista taivaan tuoksua mukana, niin jotenkin tuntuu, että se menee läpi. Ja että jos jompikumpi puuttuu, että se on pelkästään tämän maailman parantamista tai pelkästään taivasta, niin niitäkin tarvitaan, mutta jotain siitä puuttuu sillä. Joo. Onko ikinä tullut sellaista, kun sä oot tehnyt aika pitkään ja aika paljon, että sullekin olisi tullut semmoinen tunne, että mä en jaksa enää? Onko tullut väsymistä? On tullut semmoinen. Juu, mulla on itse asiassa yksi aika dramaattinenkin muisto. Saako kertoa? Kerro, ilman muuta. Se oli 90-luvun puolessa välissä ja mä olin niin kuin pikkuhiljaa väsyin ja ei oikein osannut itsestään pitää huolta. Ja rukous jäi ja Raamattu oli repussa, mutta ei tullut avattua. Ja,
ja kalenteri täynnä ja mentiin. Ja sitten huomaan olevan niin kuin apukaija, joka puhuu ilman sydäntä ja ajatusta. Ja sitten mä rupean huutamaan Jumalalle, että hei, että nyt pitää tehdä jotain, että mä oon falski ja mä en jaksa tätä enää pitkään. Ja sitten tuntui, että Jumala on ihan hiljaa. Ja yhtenä iltana mä sitten vaimon kanssa siitä kovasti puhuin ja sanoin jopa, että mä lopetan. Että on pakko lopettaa. Mä menen vaikka rakennukselle töihin. Että mä en halua niin kuin valehdella ihmisille. Että kun tuntuu, että ei enää pysty, kun Jumala ei vastaa, niin tulee sitten se vanha vainoja tulee kuiskimaan, että nyt sä teet turhaa työtä. Ja me juteltiin vaimon kanssa ja aika sekasortisia ajatuksia menin nukkumaan. Seuraavana aamuna, kun tulen kaupasta, niin vaimo seisoo ovella ja sanoo, että joku nainen soitti. Ja hän oli kysynyt, että mitä asia koskee, niin on kuulemma yksityisasia. Ja vaimo oli vähän tuohtunut, että mikä juttu tämä on. Ja mä sen soitin tälle ihmiselle. Ja se sanoi, että joku ihan ventovieras sanoi siellä, että olin tänään rukoilemassa ja minä sain vahvan käskyn soittaa Pekka Simojoelle. Ja sitten mä kysyin, että mihin se asia liittyy. Ja se nainen sanoi, että Jumala haluaa sanoa sinulle, että minä tiedän, että sinä olet väsynyt. Mutta saat uusia lauluja, saat uutta voimaa, jos edelleen haluat tehdä tätä työtä koko sydämestäsi. Ja muisti sen kiivaan keskustelun, mitä edellisen iltana oltiin käyty. Jaa. Niin tiedätkö, maailma sai värit takaisin. Jaa. Ja mä pyysin häntä, että lähetä mulle se kirjallisena, että tulee varmaan elämässä aikoja, jolloin täytyy palata siihen. Jaa. Ja se oli semmoinen hirveän tärkeä käännekohta mun elämässä. Joo. No tähän loppuun onkin hyvä sitten ihan lyhyt semmoinen ajatus, mitä Pekka Simojoki näkee tulevaisuudessa. Mulla on semmoinen yksi missio. Meidän pitää tämä Suomen Sion ja Suomen kirkko saada muuttumaan. Sitten mä siirryn eläkkeelle. Jotenkin meidän täytyy saada oppia ihmisten kieliä ja tulla niin kuin mukaan tähän aikaan ja uskaltaa puhua suoraan, mutta välittäen ja rakastaen. Jotenkin meidän pitää saada usko elämään. Usko osaksi sitä meidän hengitystä. Että meillä on se ongelma ehkä lännessä ja Suomessa, että meidän elämä on niin kuin lokeroita täynnä, niin kuin piironki, pohjalainen piironki. Että työ ja perhe ja harrastukset ja uskonto. Ja kirkkoon lähtiessä avataan se ja pannaan kiinni. Mutta kun se elämä pitäisi olla niin kuin Afrikassa, semmoinen yksi iso laatikko, missä kaikki on. Ja. Vähän sotkussa, mutta kuitenkin, että kaikki on. Eli jos me halutaan olla maan suola, niin meidän pitää olla suolaa myös muualla kuin kirkossa. Kiitos Pekka Simojoki ja voisi sanoa tuommoisen kirkollisen sanan tähän loppuun kuin aamen, joka tarkoittaa, että näin tapahtukoon, mitä juuri sanoit. Ja kiitos tästä lämpimästä hetkestä ja kiitos siitä, että jaot sydäntä ja oot tuonut meille monille rohkaisua ja tuo sitä edelleen. Ja haluaisin oikein tähän loppuun suositella, että siellä missä vaan näet Pekka Simojoen tai hänen ryhmänsä liikkua, niin menepä ja kuuntele ja katso ja anna tuoreuden vallata sisäinen maailmasi. Kiitos teille.